tilanteen pystyy hoitamaan. Ja näin sitten Nganbe pistää parikalle juoksupallon tuonne linjan taakse, koittaa pelata, ei onnistu, mutta Seabrook ottaa huonon purun vastaan. Nyt on Cornelius Stewart, hyvä eteneminen, ja näin sitten VPS:n kulmuri Jordan Brown antamaan sitä. Sitten se tulee hyvin sisäänpäin kierteisenä vasurilla tuonne boksin sisään. Sen puolustuslinjalta, mutta myös islantilaispelaaja Kristin Jönssonilta. Siinä olisi kyllä, tai kosketus on turhan kova palloon siinä. Siinä taisi Bergta jotenkin neuvottomaksi, siinä jäädään, ja näin pääsee VPS jälleen rakentamaan. Nyt vasenta laittaa Jesper Engström, hän jättää sinne Nganbe, kipittää, kääntyy keskelle, koittaa vai. Siinä meidän epäonneksemme pääsi Sandberg Magnusson sitten tilanteessa väliin. Parikka jatkaa ulkosyrjällä Strandvallille, joka nousee vasenta laittaa piston sinne. Nganbe ehtii palloon ennen päätyä, mutta Nganbeen jalasta mielestäni pallo ulos menee. Joka tapauksessa erotuomari nyt rakennellaan maltilla. Maltilla rakennetaan VPS-hyökkäystä. Se rakentuu vasemmalta. Engström katselee nyt, löytyisikö jostain avaavaa paikkaa, ei löydy, pelaa siihen Nganbelle viereen. Nganbe pelaa sinne Engströmille, joka koittaa mennä boksin sisään tuolta päätyrajan tuntumasta, ei onnistu, mutta hankkii siinä raidalle kuntoa ja karheutta. Tässä kärsinyt pienestä kurkunpäätulehduksesta, ja lääkitys aiheuttaa kaikenlaisia sivuoireita, kuten mielen virkistymistä. Dafaa pallossa, kyllä paitsi jossa. No, sinne ei palloa saada edes pelattua, vaan lopulta sitten Honkaniemi joutuu pelaamaan, vaan siinä Engström pelaa palloa alaspäin. Ja näin seuraava juoksu sitten päättyy siihen, että pallo on Blažević'illa, joka nostaa hallitusti pallon tuonne keskikentälle. Sieltä Koskimaa puskee eteenpäin. Björk käyttää siinä Dafaalla, hyvä ajatus Strandvall. Nyt tulee Engström hyvin boksiin, keskittää, loisto keskittyy, se Blažević nyrkkeilee palloa kauemmas ja yleisö on tästä tilanteesta haltioissaan. Ai ai ai, siinä oli Engströmiltä hyvä nousu tuonne boksiin, ava päätyy saakka ja sieltä nätti keskitys, Björk koittaa laukoa kaukaa, pallokin palee takaisin Björkin jalkoihin ja nyt tulee VPS:lle loistopaikasta vapaa potku, ei se kulma potku, vapaa potku. Eli se on tuosta 2,6 metriä, vai onko sitäkään, tuosta löytyy laatua. Siellä on ukkoa vielä tarjolla, mikäli tuolta kentältä nyt joku hieman väsähtää ja ensimmäisen ei pääse brummapoikana, nyt ei pääse VPS:n alueelle, ei millään. Nyt täytyisi kyllä vierailijoiden keksiä jonkinlaisia lääkkeitä tuohon VPS:ään. Viime viikolla, kun Seabrook nosta hiettä, miten kaunis oli Seabrookin sisääntulo. Olipa nätti jälleen, katsokaa, Nganbe, no radiossa on vaikeampi katsella, minä voin kuvailla, sieltä tulee oikea laitaa, Jordan Seabrook, hallittu keskitys, Nganbe nousee 4 metriin ja puskee hieman yli maalla Björkille. Björk ottaa kaunisti pallon haltuun, käyttää Engströmillä ja lähtee etenemään, vasta kiertää helposti Karlströmin, mutta hieman jäänyt siihen koikkelehtimaan. Strandvall, veto tulee, aikun hyvä veto sieltä lähtee Sebastian Strandvallilta. Ja kyllä joukkueen kapteeni on näyttänyt, että näissä peleissä homma kulkee. Ja tämähän on kiva, Sebastian Strandvall on iskenyt 2 maalia Veikkausliigassa. Ja on nyt iskeä tulevaisuuden, kun Strandvall nostaa sinne, nostaa boksiin, mutta sieltä BP puskee pallon sitten kauemmaksi. Hyvä chippi, ja nyt on ohi, ai, jälleen Nganbe pääsee laukomaan, käy antamassa sitten siellä alafemman läpsyn vielä syötön tarjoilleelle Anthony Dafaalle. Sieltä tulee Dafaan nosto tuonne puolustuslinjan taakse. Hetken näytti, että Nganbe on paitsi, jossa vähän laukoo terävästi vasurilla. Mutta hyvä on Blaževićin torjunta. Kalevin pojat siellä nappasivat voiton. Ja Nganbe on kyllä tänään ollut erittäin kovassa vedossa. Se vauhdilla pallon kanssa etenemään, mutta nyt ei ole Seabrookin pallon saatu pelattua, vaan on pelattu. Jos VPS on hyökkäyksiä päässyt, niin ne ovat suurin piirtein rakennettu tuolta.
heittää korkealle, heittää kauas, linjalla puskee, Strandvall jatkaa, ja Nganbe jälleen lähtee vasenta laitaa, pääsee haastamaan, haastaa ensimmäisen, kääntää hyvin linjalla, nyt olisi Seabrook paikalla, linjalla pelaa Dafaalle, tuleeko sieltä Dafaan pommia, ei tule, vaan kääntö Nganbelle, ja sieltä tulee keskitys, mutta se tippuu tuonne pilkun kohtaan, ei tulosta, Björkää puskee pallon Dafaan kautta, Nganbelle, Dafaa uudestaan, nostaa, Strallen, se arvostaa näitä, pallo maaliviivalla, ikä menee. Ström hoitaa tilanteen. Strandvall kuitenkin ottaa pallon. Laittaa sen Nganbelle, joka etenee, hipsuttelee. Siellä vasenta laitaa. Pelaa Strandvallille, joka seisoo paikallaan. Astelee kaikessa rauhassa. Pelaa takaisin Nganbelle. Nyt ei ole kiire minnekään. Pojat, pitäkää palloa Dafalle. Hieman huono syötä. Dafaa menettää. Segerström ja pakoiset housut. Siinä Brummapoikkarin asut. Ja VPS kotiasussaan. Kauniissa euroraita asussaan. Mustat housut, mustat sukat, mustavalkoinen paita. Kuten raidalla pitääkin olla. Se on pelkkää raitaa. Strandvall linjalla. Strandvall. VPS pelaa nyt järkevästi, fiksusti. Se pallottelee tuolla Brummapoikkarin alueella, linjalla. Pääseekö sieltä etenemään? Nyt en enää näe kentällä. Täytyy katsoa kameroiden kulista tuonne näytöltä. Siellä Nganbe keskitys lähtee. Ja se nousee Seabrook, ja Seabrook taistelee, pitää palloa tuolla armottomassa vesisateessa Jordan Seabrook. Ja tulee sieltä, tulee boksiin, murtautuu tähän hiimyksi.